Voi elämä, miten kivaa olla taas AkaTV:ssä haastattelemassa ihanaa vierasta. Tervetuloa Miki Liukkonen. Kiitos. Tosi kiva, että pääsit tulemaan. Missä sun aurinkolasi? Haluatko, että mä otan ne päähän? No ei, mutta mä ajattelin, että yleensä sulla on ne päässä, kun haastatellaan. Mutta mielellään mä näkisin sun silmät kyllä. Okei, mä otan ne pois. Okei, hyvä. Joo, no niin. Hei, sä oot Miki suomalaisille tullut tutuksi nuorena ja monilahjakkaana taiteilijana tai runopoikana, joka elää aika semmoista dekadenttia elämää. Ja olet kirjoittanut 3 runokokoelmaa ja nytte 4 romaania. Tässä on tuorein, eli Elämä, esipuhe. Sä herätät paljon tunteita julkisuudessa ja ihmiset muistaa sut. Ja mä muistan, kun mä luin susta ekan kerran 2012 Image-lehdessä, niin mä ajattelin, että oho, että nyt on kyllä erikoinen poika. Sua niin kun verrattiin Pentti Saarikoskeen tietenkin, ja siinä oli paljon päihteitä ja oli naisia ja vaikka mitä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että kuinka paljon nämä sapluunat on niin kun vaikuttanut sun omaan minäkuvaan, se, että mitä suuri yleisö odottaa susta. No oli mulla ehkä nuorena vähän aikaa siis semmonen, että kyllä mä niin kun ajattelin, että ihmiset varmaan olettaa, että, niin, että mun pitää käyttäytyä tietyllä tavalla, mutta se meni myös aika nopeasti ohi, koska mä oon silleen kuitenkin niin kun älykäs siinä mielessä, että mä kyllä niin kun tajusin sen aika nopeasti, että mä en halua mennä siihen ansaan, mihin niin moni on mennyt. Niinpä. Ja sä oot aika rohkea mun mielestä, että sä oot mitä sä oot ja sä et välttämättä pelkää, mitä muut ajattelee susta. No en kauheasti, ei mua hirveästi kiinnosta. Mä oon tottunut muutenkin siihen, että mä saan tosi paljon niin ns. Paskaa niskaa ihmisiltä, että kaikki on siltä. Mut kaikkia rakastaa sun kirjoja. Niin on, ne kirjoja kyllä rakastaa. Niin. Mutta esimerkiksi jos menee vauva.fi-palstalle lukemaan musta kirjoitettuja juttuja, niin se on no kuka nyt sinne menee? Ei, mut sitten mä vaan mietin, että me ei olla ikinä tavattu. Ja mä oon vaan... Hauska tavoin. Joo, näin on. Ja siis mä tykkään susta ihan hirveesti. Ai jää. Niin mistäköhän se johtuu? Mitä sä luulet? Mä en tiedä, mä oon kuullut ton tosi monesti niin kuin journalisteilta aina silleen, ne haluaisivat sitä halata mua tai... Onko se tää joku äidinvaisto nyt? Voi kauheeta. Siis mä en tiedä, mistä se johtuu. Siis sä varmaan osaat itse sanoa se, että mistä toi johtuu. No mä luulen, että se on just tommonen vilpittömyys ja joku semmonen tietty hauraus. Sitä sä sanot myös siinä Ylen sivullinen ohjelmassa. Mä en muista, kenen vieraan kanssa sä puhuit siitä, mutta mä jotenkin tykkäsin siitä, että se epätäydellisyys on juhlan aihetta. Joo, mä en tiedä musta yhtään, että kenen kanssa tuo on käyty, koska me nyt tehdään sitä toista kautta. Niin. Niinpä. Mulla on se eka kausi ihan unohtunut, eikä mä oon nyt kattonut niitä jaksoja. Mä en pysty katsoa itseään televisiossa. Etkö? Miksei? No mä en siedä mun omaa ääntä, kun mun omaa naamaa niin ollenkaan, niin sen takia lähinnä. Mutta mä luulin, että sä niinku pidät itsestäsi aika paljon, että sä oot niinku hyvän näköinen ja sä tykkäät itsestäsi. No se on lähinnä kaikki meikkaus ja tommonen on lähinnä niinku yritys tehdä itsestä vähän niinku siedettävämmän näköinen, mutta ei se tarkoita, että mä tykkäisin itsestäni, että mä olisin tuolla peili edessä aina silleen ah. Ja sit sä ryhdyit absoluuttistiksi ihan lähiaikoina, eiks niin? Joo, mä oon ollut 3 kuukautta. Niinku, 3 kuukautta, okei. Okay. Siis aika vähän se on vielä, mutta... Se on, mä oon tosi innoissaan siitä päätöksestä. Ja... Miten toi alkoholismi on vaikuttanut sun kirjoittamiseen? No näkyy sille, että se on hidastanut mun kirjoittamista aikoinaan tosi paljon. Mutta sä et oo kännissä kirjoittanut? En mä, koska mä tietenkin yrittänyt kirjoittaa siis humalassa joskus, mutta sitten aina kun mä aamulla katson niitä kirjoituksia, niin mä oon annut, että ei jumala, että on ihan kauheeta. Että ei, siis, ei se tule ikinä mitään. Mun on hankala kuvitella, että joku Hemingway, josta aina puhutaan, että se kirjoitti humalassa tai joku Bukowski tai joku, niin no ehkä Bukowskin kohdalla mä saatan uskoa siihen, koska se on niin helkutin huono kirjoittaja, mutta silleen niin jonkun Hemingwayn kohdalla mulla on hankala uskoa, että se oli oikeasti niin humalassa. Vastaanotto on koko sun kirjailijauran aikana ollut aika positiivinen koko ajan, eikö se ookin? On, joo. Mä en sano varmaan ikinä oikeasti semmoista kunnon lyttäysarvostelua. Niin. Joko mä oon tosi hyvä tai sit se johtuu jostain muusta, mitä nyt en tiedä, mutta siis mä melkein toivon joskus, että joku lyttäisi ihan kunnolla, koska se on vähän niin pelottavaa melkein, että kukaan ei sille sanonut, että tää on ihan hirveetä, tämän tuotanto. Miten sä ottaisit sen vastaan, jos joku lyttäisi sun kirjaa? No en mä nyt siitä niin mitenkään masentuisi yhtään. Siis kun mähän tässä nyt juuri melkein niin toivon sitä, mutta mun on hankala kuvitella, että tämän kirjan kohdalla mun toive tulee toteutua, että tää luultavasti saa
Pelkkää ylistystä. Pelkkää ylistystä. Oi kauheeta. Sen mä huomasin vaikka O-romaanin kohdalla, joka meni niin ihan helkutin hyvin läpi, niin se mä huomasin, että se kaikissa lehissä, lehtiarvostelussa kirjakriitikot antoi tosi ylistäviä arvioita, mutta sitten niin kirjablokkarimaailmassa se vastaanotto oli semmoinen, että liian pitkä, ihan sekava, en tajunnut mitään, lopetin kesken, ihan paska. No tää elämä esipuhe on sikäli vähän samankaltainen kuin O-kirja. Että se on semmoista niin kuin, no siinä on pitkiä lauseita, se on semmoinen ajatusten virta, tosi tosi runsas, ihan tajuttoman pitkä kirja, kuten näette tässä. Tässä on yksi, onko tämä lyhyempi versio vai? Tämä on se pidempi versio. Tässä on lyhyt versio. No, se on se lukijaystävällinen versio. Miksi sä kirjoitat näin paksuja kirjoja, Miki? No en mä lähtökohtaisesti lähde silleen, että no niin, nyt mä kirjoitan paksun kirjan, vaan mulla siis yksinkertaisesti on aika paljon sanottavaa ja sitten niin. Mun aiheet on niin isoja, että ne vaatii tuossa niin aiheena esimerkiksi, että mikä on totta ja mitä on minuus, niin mun on ainakin tosi hankala tiivistää sitä 200 sivua. Tai ehkä jos mä olisin niin vielä parempi kirjoittaja, niin mä pystyisin ehkä tekemään sen, mutta mä en usko, että siihen juuri kukaan pystyy. Ja sitten toiseksi mun täytyy sanoa, että tuo on kyllä, vaikka tuo onkin silleen, ehkä muistuttaa Oota lähinnä siis kokoonsa puolesta, joo, ja sitten siellä on niitä pitkiä lauseita, kyllä. Mutta tuossa on niinku, tuo paljon inhimillisempi, siellä on niinku, syvempiä, inhimillisempiä hahmoja. Ja sitten tuossa on siis lauseet on parempia. Ja tuossa on ihan erilaisia kielirekistereitä paljon enemmän kuin Oossa. Oossa se ehkä oli silleen, että kaikki ihmiset oli semmoisia kasaa, semmoisia absurdeja neurooseja, semmoisia niinku, melkein karikatyyrejä. Kun sä sanoit, että mikä on minuus? Kuivana sä oot? 32? Joo. Se on aika lyhyt aika, mutta myös aika pitkä aika. Mut mitkä on ne niinku tärkeimmät kokemukset, jotka on muokannut sua taiteilijana ja ihmisenä? Tietenkin kaikkia ihmisiä muokkaa se ympäristö, missä ne kasvaa. Sosiaalinen piiri. Kaikki elämän semmoset odottamattomat tapahtumat, mihin ei voi itse vaikuttaa. Mun tapauksessa esimerkiksi äidin kuolema vaikutti muhun tosi paljon. Kuinka vanha sä olit silloin? Mä olin silloin 18. Muhun on vaikuttanut myös paljon niin kuin kirjat, joita mä oon lukenut, taide, jota mä oon nuoresta asti kuluttanut paljon. Mä aloin tosi nuorena lukemaan tosi paljon, niin sitten vaikutti silleen, että millä tavalla mä ajattelen, niin sieltä käsin on edelleen niin kuin jälkiä siitä, miten mä ajattelen yhä. Että mä joskus niin kuin tyylin 13-vuotiaana ehkä aloin lukemaan jotain Nikolai Gogolia tai jotain niin 1800-luvun klassikoita. Mä huomaan, että edelleenkin musta on jälkiä siitä 13-vuotiaasta, joka silloin niin kuin sai niin kuin omia ajatuksia siitä ja näkemyksiä niin kuin katsoa maailmaa ja tulkita maailmaa ja blä blä, niin edespäin. Mitä muita kirjoja sä oot lukenut elämän aikana, jotka on niin kuin ollut merkittäviä? Kafkan Muodonmuutos oli ehkä ensimmäinen kirja, joka niin kuin sai mut silleen itkemään oikeasti. Ja mä olin ehkä jotain, no mä olin yläasteella suurin piirtein silloin, ja sitten mä tajusin, että okei, sanoilla voi saada niin kuin tunteita aikaan, mikä oli mun mielestä mulle sellainen hirveän iso oivallus jotenkin. Että nähdään on vaan niin kuin kirjaimia niin kuin sivulla, ja sitten mua itkettää tässä kauheasti. Se oli jotenkin tosi iso oivallus itselle. En mä silloin haaveillut mistään kirjailijuudesta tai mistään mä... Joo, olin silloin kiinnostuneempi ehkä kuvataiteesta, musiikista ja tuommoista, mutta luin myös paljon. Ja sitten Dostojevski semmoinen kirja kuin Kirjoituksia kellarista. Se teki tosi ison vaikutuksen silloin. Kyllähän mä sitten tietenkin, oli mulla niinku ala-asteella mulla oli ihan perus Harry Potter vaihe. Kun se tuli silloin, niin mä luin kaikki ne Harry Potterit silloin ja sitten Taru Sormusten herrasta ja Stephen Kingin jotain kauhukirjoja mä luin silloin. Luetko ollenkaan semmoista ns. Niinku huonoa kirjallisuutta? No mut tiedätkö sä siis semmoista kevyttä, jotain viihdekirjallisuutta tai... En kauheasti kyllä. Ei, se tuntuu jotenkin ajanhukalta. Siis silleen, että mut tulee vaan silleen paha mieli, jos mä luen jotakin. Jos mä ostan jonkun nykykirjailijan jonkun teoksen ja sitten luen sitä, niin sitten mut tulee vaan semmoinen, vittu, mulla menee aika ihan helvetisti hukkaan tässä, kun mä luen tätä. Ja tulee vaan paha mieli. Mä yleensä siis sen takia myös tosi helposti tartun aina klassikoihin, koska mä tiedän, että on varmasti hyviä. On sitten jotakin harvinaisia tapauksia, jotka innostaa mua. Niin kuin nyt mä luen esimerkiksi Turo Kuningas-nimisen kirjailija semmoista teosta kuin Kutvonen in Space, joka on tainnut tulla tänä vuonna tai ehkä viime vuonna. Niin se on niinku ihan, se on niinku ihan loistava, se on tosi crazy ja siis outo ja muutenkin, niin se on niinku, mulle oli iloinen yllätys kyllä, sellaistakin on. On niitä varmasti muitakin nykykirjoja, mitkä on ilahduttanut mua, mutta mulle ei nyt tule oikein mieleen.
koska olen nukkunut viimeinen 2 tuntia, niin mun aivot on ihan sumussa. Miksi sä oot nukkunut niin vähän? No, mulla on vaikeuksia nukkua ylipäänsä muutenkin. Mulla on uniongelmia. Elämä on vasta esipuhe. Niin, onko tulossa... Sen mä tiedän ainakin seuraavaksi, että mä tuun kirjoittaa jotakin tosi lyhyttä. Okei. Ja varmaan jotakin... Onko se haastavaa kirjoittaa lyhyttä? No niin, ja siitä varmaan tuli aika huono muutenkin sitä kirjasta. Kun sitä mä just mietin, että kun sä kirjoitat, niin sä sanoit jossain haastattelussa, että tää niin kun tuli niin kun virtaavaa vettä vaan, että sä saatoit kirjoittaa vaikka 30 sivua päivässä. Mä melkein tunsin itseäni jotenkin huijariksi, kun mä ajattelin, että ei kirjoittamisen pitäisi olla niin helppoa, että sen pitäisi olla semmoista tuskallista niin kuin vääntämistä. Mutta mä en tiedä mikä tässä sitten oli, että se tuli niin helposti. Että esimerkiksi tämä, joka on kuitenkin 300 sivua lyhyempi, niin mä kirjoitin 4 vuotta. Mutta tätä mä kirjoitin vain 18 kuukautta, mikä on niin kuin ihan älytöntä, että se syntyi niin nopeasti. Mä jotenkin vaan tiesin, mitä mun pitää tehdä, ja lauset vaan niin kuin norumusta koko ajan niin kuin valtoimenaan. Ja sitten yleensä, kun mä sitten katoin siinä päivänä kirjoittamia sivuja, ja sitten mietin, että miten niitä voisi parantaa, niin mä yleensä tulin tulokseen, että en mä pysty tämän paremmin kirjoittamaan. Tämä on niin valmistaja sivuja sitten. Sitten mä jatkoin. Ja... Mites kustannustoimittaja? Oliko se samaa mieltä koko ajan? No, suurimmaksi osaksi joo. Tietenkin sitten siinä kun kokonaisuus oli valmis, niin sitten oli niin kuin juttuja, mitä piti. Että esimerkiksi tämä osio on ihan liian pitkä, että miksi tämä niin kuin jaaritus jatkuu vaan koko ajan. Kyllä me sille aika paljon leikkauksia tehtiin ja kevennettiin siinä mielessä tätä kirjaa vähän. Kyllä mä olin aluksi tosi epävarma just sen takia, että se syntyi niin nopeasti. Että kun mä kirjoitin ensin semmoisen kohtauksen, missä semmoinen nainen valmistaa hilloja. Ja se oli jotain 30 sivua pitkään. Se syntyi tosi nopeasti. Kahvila meni vaan istuja aloin kirjoittaa ja sitten yhtäkkiä mulla oli semmoinen kasassa. Ja sitten se, kun mä halusin kirjoittaa siis jotakin tosi niin kuin tylsää, koska mun kirjat on yleensä aina ollut niin kuin täynnä kaikkea. Ja mä oon ollut silleen absurdeja ja aika villejä silleen, niin mä halusin kirjoittaa jotakin tosi tylsää ja se oli mun lähtökohta. Sitten mä lähetin sen pätkän mun kustannustoimittajalle ja sanoin, että onko tässä niinku mihinkään, että onko tää oikeesti vaan niinku tylsä, onko tää huono. Ja sitten se vastasi aika pian, että tää on niinku parasta, mitä sä oot koskaan kirjoittanut, että tätä lisää. Ja sitten mä olin ihan hämmentynyt, että okei. Ja sitten siitä se niinku lähti niinku enemmän. Tietenkin siihen tuli sitten vaikka mitään muuta mukaan, että ei tää mikään hillovalmistus, 1000-sivuinen hillovalmistus opas kuitenkaan. Mutta... Ei todellakaan. Onko toi korona sitten vaikuttanut jotenkin siihen? Että tämä syntyi niin helposti. Se pandemia ei silleen muuhun vaikuttanut, että kun mä keskityin tuon kirjan kirjoittamiseen, yhtäkkiä alkoi tuleenkin niitä rokotuksia. Et sitten kun mä lopulta 18 kuukauden päästä menin ulos silleen aivan pihalla, että mitä helvettiä tapahtuu, niin sitten laitettiin rokotetta käteen ja oltiin silleen, että no niin, kaikki on nyt hyvin. Miki, tässähän on niinku 2 kirjaa nyt, vaikka 1 on vaan julkaistu. Elämän esipuhe. Miksi? Niin, että miksi tässä on tämä niin. Authors Cut niin sanotusti. Niin. Taisi tulla itse asiassa kustantamolta tuo idea, että tuossa oli niinku tavallaan sellaista materiaalia tosi paljon, mitä ei niinku, mun kustannustoimittaja ei olisi halunnut jättää pois, mutta mitä ihan painoteknistä syistä niinku sitten, ja lukijaystävällistä syistä, niin piti jättää pois normaaliversiota varten. Sitten me päätettiin siellä, että julkaistaan sitten tommonen rajoitettu niinku painos, mihin jätetään niitä sellaisia kohtia, mitkä ei niin kuin, ole tavallaan huonoja ollenkaan, mutta ne on tavallaan, että kun lukijallakin on joku tietty sietokyky kuitenkin, että ne periaatteessa niin kuin, mitä tuossa on, niin ne on vaan sellaisia lisäinformaatioita, että jos on tosi niin kuin, fanaattinen lukija, niin sitten saa vähän enemmän infoa henkilöhahmoista ja siitä, mitä joillekin tapahtuu, niin tuosta versiosta, tuosta pidemmästä. Et siellä on sellaisia lukuja, mitä ei ole tuossa ollenkaan. Ja sitten jotkut osiot on vähän pidempiä ja niissä on vähän enemmän yksityiskohtia ja silleen. Se on semmoinen niinku harvinaisuus siinä. Mielestäni se hammitio loppuu oikeastaan, että sitä ei enää saa mistään. No mutta mitä sä haluat vielä saavuttaa? Vai onko saavuttaa semmoinen verbi, mikä on edes niinku ajankohtainen sun elämässä? Mulla on vaikea sanoa, siis kun mä oon niin ylpeä tästä kirjasta tällä hetkellä. Ensinnäkin mun on tosi vaikea keksiä, että miten mä voin ylittää ton tai mitä mä voin tehdä seuraavaksi. Sen aika ei ehkä vielä, että mä alkaisin tekemään mitään, koska mä en siis pysty pistämään yhtään paremmaksi. Ja nyt mä odotan, että se helkutti Helsingin Sanomat, tehkää nyt se arvostelu tosta kirjasta. Se tulee kohta. Se ei ole vieläkään tullut. Niin mä odotan aika sitä. Se kestää niin kauan lukeessa. Niin, kyllä.
Mutta ei mulla siis silleen varsinaisia saavutuksia ole mielessä. No mutta jotain onko se vallatuksia suomeksi? Valtauksia. Esimerkiksi kun mä luen tätä kirjaa, niin mulla tulee joku taide-elokuva välillä mieleen. Mm. Olisiko se jotenkin kivaa kokeilla joskus jotain muuta taidemuotoa? Niin, tämä olisi niinku vaikka esimerkiksi lähtökohta, elämän esipuhe. Niin, ai siis, että mä alkaisin tekemään elokuvaa tätä. Ei vaan, että sä olisit jotenkin mukana siinä niinku... Niin, miksei? No joo, kyllähän se kiinnostaisi, joo. Mä tiedän ainakin, että Oosta tehdään tällä hetkellä elokuvaa. Tehdäänkö? Miksi mä en tiennyt? Mä oon tehnyt huonosti taustatyöllä. Mä en ole sanonut sanoa. Ai jaa, okei, mahtavaa. No hei, joo, älkää katsoa, että kertoo kellekään. Mutta joo, siitä tehdään elokuvaa. Ja, onneksi olkoon. Kiitos. Ymmärtääkseni myös näytelmää, jos mä oikein muistan. Aluevaltauksia, no sen verran voisin sanoa, että mä ainakin haluaisin enemmän käännösoikeuksia, niin enemmän ulkomaan käännöksiä. Tuo on nyt tullut Ranskassa. On Ranskassa, joo. Ja nyt tulee Puolassa ensi vuonna. Ja jotain runojakin tulee Ranskassa. Tulee myös Ranskassa, joo. Ranskalaiset tykkää susta, ko? Joo, no siis joo, niin siis siellähän on mennyt tosi hyvin läpi kyllä. Niin. Et siellä on ehkä enemmän pohjaa myös semmoiselle kokeelliselle kirjallisille, vaikka en mä oikeasti ole niin kokeellinen, jos verrataan johonkin muihin, vaikka johonkin Harry Salmenniemen tai tollaisiin suomalaisiin, niin en mä ole niin kokeellinen oikeasti. Mun kirjat on vaan paksuja. Englanniksi olisi tosi kiva saada, niin kun päästä sinne englanninkielisille markkinoille, niin se olisi niin hieno aluevaltaus. Mikä fiilis? Haluatko mennä nukkumaan? En. Eikö sä nuku päivällä? En mä oikeastaan. Mä nukun aina päivällä. Mä oon just menossa päikkäreille. Aja? Joo. Missä sä nukut täällä? Kotona. No niin, et sä täällä. Mä täällä nukun. En mä vittu täällä kirjakaupassa nukku. Okei. Okay. Mä en oo ikinä nukkunut niinku julkisilla paikoilla. Varmaan penkillä tai... No bussissa mä oon nukkunut. Joo, en mä... Tää on tosi outo haaste. Eikö se oo? Mut siis se on kyllä tavallaan loppu jo. Joo, okei. Mut hei, kiitti kun sä tulit tänne puhumaan mun kanssa. Ja anteeksi, oli outo haastattelu. Ei, se on hyvä vaan. Mä tykkään sitä vähän erillä. Kiva. Noniin, AkaTV kiittää. Minä kiitän. Katsokaa kanavaa mielellään. Peukuta, tai jos et tykkää, niin tietty voi laittaa myös tämmösen alapäin suuntaava. Silloin joudut helvettiin. Näin on.